No sä oot käyttänyt Nordforsin ravintolisiä tässä jo useamman vuoden. Minkälaisia kokemuksia? Mitä tuotteita sä käytät? Onko se Extreme vai Tournamentti vai Speed & Skill? Ja minkälaisia kokemuksia? No mä oon käyttänyt kesällä enimmäkseen just käytän. Ja kumminkin se on hyvä, että sä pystyt valitteen sitten sulle tai siihen reeniin oikeat palautusjuomastrengtit, jos sä teet punttia ja sitten Speed & Skill, jos se on sen tyyppistä. Ja sitten Endurance, jossa on kestävyystyyppistä. Kyllä mulla on niistä tosi hyviä kokemuksia.